onpa aika kulunut nopeesti. Sullahan toi lukiokohta jo ohi. Muista mun nuoruudes mä aina hiihdin kouluun. Sä aina tuut vaan sillä autollas. No, ei sekään kovin helppo aina ollut. Moi, mä oon nyt siis pihalla, niin oot sä tulos hakemaan mua? Mikä sul kesti? Unohdit sä hakea mut? No joo. Minne me nyt ajetaan? Tonne PT:lle ei ainakaan voi jättää, koska viimeksi tuli sakkoa. No, käydään vaikka kattoo tuolta, jos tuolla olisi paikkoja. Joo. Laittaako toi edes noit ovi lukkoon? Ei. Se on vissiin teillä ollut vähäisesti noita parkkipaikkoja. Kyllä minun mielestä niitä pitäisi olla enemmän, että lapset kerkeis kouluun. No olithan sinä nyt silti aina ekana siellä tunneilla. No. Anteeksi, mä oon myöhässä. Mahtavaa, Lenni, hei. Ehdyt vielä viikkovisaa. Mihin? Viikkovisa vitonen. Hyvä, saatiin kaikki paikalle. Loistavaa. Mä käyn vessas vielä. Ei oikein. Ai, kai sentään ruoka maistus. No, olis päihtynyt syömään. Ai, että olen nälkä. Vitsi kun vatsa vaan kurisee ja... Ei. Paska. Voi. No mites sitten noi teidän vanhojen tanssit? Mekin oltiin niitä mummin kanssa tuossa vuosi sitten katsomassa. Oliko nyt siellä edes kivaa? Ja mites sitten se harjoittelu? No, oli sielläkin mutkia matkassa. Tuo akka nyt vaan pitää päänsä kiinni. Siis miten siellä muistuttelette? Nyt ihan oikeesti fokus tähän taas. Mutta lopulta kaikki meni kuitenkin ihan hyvin. Ihana kuulla. Vaikuttaa, että teillä on tosi kiva kouluyhteisö. No joo, nen. Meanwhile. Yes. Mitä vittu mä tuon täällä? Kasinustetaan. Oi, pääseekö me nyt pelaamaan? No niin, nyt pelataan oikein. Joo, sanotaan. Noniin. Ois pitänyt Tää olla tois kuuluu. Joo. Ei vittu. Abit paljon GJ. Kato mitä tuossa Metroparkissa puhutaan. On vähän mennyt konkurssiin. On se varmaan, mutta oot sä nähnyt täällä TikTokin? Kato. Miten muuten sitten tää abivuosi? Sä joskus puhelit siitä pöytien varailusta ja kauhean aikaisin te sinne kouluun menit. 3, 2, 1, fight!
No jasso, onhan teillä ollut siellä vaikka mitä? Jep, ja onneksi se on nyt ohi.